No niin, tubettajat. Joku sanoi, että ne siemenet on ne tulisimmat. Ja no mä oon, en tiedä onko samaa mieltä, mutta lupasin syödä sitten kaikki siemenetkin. Ja otsikko piti laittaa tolleen, että jengi katsoisi tämän ylipäätään tämän videon. Eli mä otan nyt kantaa vähän tommoseen lakiuudistukseen. Eli perustuslakiuudistus. Jos olisi otsikossa laittanut sen, niin ei kukaan olisi katsonut sitä, kun ei kiinnosta. Ei jengi kiinnosta, jos itsenäisyys annetaan EUlle, niin mitäs vitun väli silloin? Ei ketään kiinnosta. Eli semmonen lakiesitys on nyt tuolla menossa. Ai niin, mutta eihän siitä saa puhua. Sori, että mä sanoin näin, koska eihän siitä saa puhua. Mä en ole asiantuntija lakiasioissa, mutta jos nyt lukee tuolta viestejä, niin eli Suomen itsenäisyys annetaan EUlle ja se on siinä. Eli tähän ei nyt riitä kirosanat korostamaan tätä tunnetta. Ja mua erityisesti niin kuin ärsyttää se, että se pidetään niin pimennossa. Just jotenkin ihmeellisesti löysi se jostain viestiketjusta. Niin nyt mä korostan sitä, tätä olotilaa. Sinne se itsenäisyys menee. Oli ihan mukava olla Suomen kansalainen. Näihin sanoihin ja kuviin ja tunnelmiin meni se. Sinne se Suomi meni sitten. No ilman, kun siitä luovutaan, kun se on näin vittumaista. Nyt mä taidan ymmärtää. Sen takia siitä luovutaankin ilmeisesti. Kyllä se vähän. Alkaakohan tähän jo tottuu. Tähän sopisi varmaan joku EU-tunnusmusiikki. Viimeksi oli jotain. Hei, vettä. Kyllä tää oli ihan nyt ton perustuslain. Tää oli kovempi kuin se viimeinen. Onne siemenet. Pitää sitä vettä tuossa suussa, niin se vähäksi vähän helpottaa.
Vähän se potki se Suomi, mut sinne se meni Brysseliin. Sinne meni. Kyllä ne siemenet on, kyllä ne vähän sitä tekee. Tuntuu, että sitä kuolaa vähän olisi tullut. Ei. Eli sovitaan vaikka, että 6.12. on semmonen joku EU itsenäisyyspäivä. Ei vittu, tää tuntuu.